Musta tuntuu, että nykyinen elämänrytmi vaatii ihmisiltä aika paljon. Sä et huomaakaan, kun se läppäri näppärästi taittuu kassiin, kun lähdet töistä kotiin ja kännykkä on kädessä ja se ei puto ennen, kun sä oot kotona ja ehkä syöt, niin sulla tulee haarukka toiseen ja veitsi toiseen käteen. Sitten vähän päästä tuntuukin, että mitä tästä puuttuu? Rupeaa ahistaa. Mä en tiedä, mitä mä teen itteni kanssa. Mä oon hukassa. Hyvät vinkit. Ensinnäkin on oppia huomaan, että elämästä puuttuu jotain. Mä en voi ihan hyvin. Eli se on ensimmäinen. Sitten toinen juttu. Mitä mun pitäisi tehdä? Miten tää katkee? Sun pitää miettiä, että mikä olisi mun tavoite. Lopettaa työnteko ja panostaa itseen. Sitten, mitä mä tekisin? No yleensä liikunta antaa aika paljon lisävirtaa arkeen. Ja silloin laitetaan pelit seis. Löydä oma laji tai lähde kokeilemaan. Se ei tarvitse olla kuin puoli tuntia. Mä teen sen. Silloin ei lähde mikään kapistus mukaan. Ei muuta kuin tohvelit jalkaa ja menoksi. Sitten rupeat huomaan, että tässä rupeaa arkikin tasapainottua. Mä oon vähän energisempi, iloisempi. Mulla on aikaa ehkä kavereille, puolisolle, lapsille. Arki sujuu paremmin. Se on kai meillä jokaisella tavoite. Voida paremmin arjessa, nauttia siitä hetkisestä elämästä, mikä sulla on just nyt hyppysissä. Ensimmäinen askel on kaikista tärkein. Aloita, koe, fiilistele. Älä anna periksi. Ota seuraava askel. Taas mietit samaa ajatuskaavaa uudestaan. Toimiiko tää? Siitä se rupeaa pikkuhiljaa pienillä stepeillä tekemään sen hyvän kokonaisvaltaisen olotilan. Siitä se arki rupeaa nauraa.